Hei hou! Tervetuloa mun uudelle videolle. Tänään meillä on luvassa, me laitetaan liigajengit järjestykseen. Kuten näkyy, mulla on HPK-paita päällä. Mutta tosiaan, eli liigajengit järjestykseen, mennään itse videoon. Nakkisormat pois näitä. No niin, mennäänpä asiaan. Eli tässä mä oon tehnyt tämmöten hienon pohjan meille. Tähän näin. Ja lähdetäänpä arvostelemaan. Täällä on asteikko I love it, viiloon, ei jämpeä, en tykkää ja vihaan. Mennään näillä. Ja otetaan ensimmäisenä täältä, aloitetaan täältä päästä ja kyseessä on Vaasan Sport. Vaasan Sportti. Se on vähän semmonen, ei oikein pärjännyt viime kaudella. Ja niiden vanien kohtelu, olen siis käynyt vanimatkoilla, niin niiden vanien kohtelu on todella töykeää. Ja muutenkin, mutta en mä nyt ihan sitä vihaa kohtaan laittaisi, mutta en mä niistä tykkääkään. Niin mä laitan sen tonne en tykkää -osioon. Sitten otetaan tätä Rauman Lukko syyniin, vai miten sitä sanotaan. Ja me mennään, eli Raumalle mennään tässä kohtaa, ja ehkä mun mielipide näihin raumalaisiin on se, että niillä oli tämä kausi oli tosi tosi hyvä, mutta se on semmonen, mulle vähän semmonen joukko, että se ei herätä mus mitään. Eli se menee tohon niin kuin IMB. Vai oisko sittenkin tohon en tykkää. Kyllä se on ei jämpä. En mä lämpää tähän touhuun. Seuraavana on Kalpa ja Kalakukko kaupunki. Sieltä on käyty muutaman kerran Kalakukkoon syömässä ja sun muuta, mutta katsotaan täältä näin. Kalpa 10. sija. Tänä vuonna vähän lähtenyt huonompaan suuntaan, mitä se oli tuossa 2010-luvun alussa. Silloin oli aika hyvääkin kastia, mutta nyt sieltä on menty aika paljon alaspäin. Ja muutenkin on ollut tää viimeiset pari kautta ollut vähän heikohkoa. Ja mun meni roska silmään, tosi hienoa. Leikkaa pois nää sitten, kiitos. Ja niin, mut jotenkin tää menee samaan kuitenkin kastiin tuo Lukon kanssa, kun ei se vaan herätä mitään. Eli laitetaan tänne Lukko, ei MP:tä. Seuraavaksi on syynissä Mikkelin Jukurit. Tällä hetkellä taloudellisesti menee heikosti ja voi olla että ensi kaudella ei nähdä enää liigassa, jos ei jotain taloudellista pommia tapahdu tähän hätään. Ei ole oikein koskaan säväyttänyt koko joukkue ja eikä oikeastaan ole pärjännytkään täällä, että mun mielestä ehkä jopa vähän väärässä liigassa tällä hetkellä koko jengi. Ehkä meillä oli Mestikseen, joten mä laitan tonne en tykkää. Sitten tulee rakas TPS. Viime kausi oli aivan täys floppi. Jonne Virtaskohut, Kalle Kaskinen kohut. Kaikki kohut, todella surkea alkukausi, vähän paransi loppua kohti valmennusvaihdoksen jälkeen, mutta ei. Tää menee vihaan, tää on vähän tämmönen, en tykkää yhtään. Oulun Kärpä. Viime vuonna finaalissa oli vastassa HPK:ta. Ihan ok jengi, mutta mulla on vähän niinku tommonen viharakkaussuhde Kärppien kohtaan. Mutta mä silti laitan sen tänne viha-osioon, koska
Ei, ei, se joukkue on vähän vaan tommonen. Ei lämpää, ei lämpää, ei lämpää. Sitten on Helsingin IFK. Joukkueellisesti en ymmärrä, miksi Pikkarainen valmentaa tämmöistä joukkuetta. Ei niinku mitään järkeä, miksi. En ymmärrä. Tuon tasoinen valmentaja valmentamassa tämmöistä joukkuetta. HPK kanssa oli tänä vuonna semmoinen kaksintaistelu asiasta, koska pelattiin 6 ja 7 sijasta HIFKin kanssa, siis HPK pelasi. Mun mielestä HIFK on ehkä enemmän tommonen, mä en nyt osaa sanoa, onko se ei MP:tä vai en tykkää, mutta mä laitan sen, ei MP:tä, en mä sitä niinku sellainen vihakkaan, mutta en mä sellainen mitenkään fiilaa tai niinku rakasta sitä. Sitten on KK, todella hyvä kausi. Niin kun en odottanut noin kovaa kautta KK:lta ja ensi kaudestakin tulossa näillä näkymin todella kova kausi, koska hyvät pelaajat tulossa ilmeisesti myös ensi kaudelle. KK on tosi yllättäjä oli tällä kaudella ja mä jotenkin fiilaan tätä joukkoa, eli KK menee fiilauksen puolelle. Ja sitten mennään Lappeenrannan Saipaa. Tämä on ollut aina tämä Saipa vähän tämmöinen, että ne ei koskaan pärjännyt. Ei yhtään mestaruutta, ei koskaan oikein pudotuspelipaikkaa, paitsi joskus 10-20 vuotta sitten niitä irtoskin vielä. Niin mutta mä jotenkin mä silti tähän joukkueeseen jotenkin sytyn. Ehkä se on toi suku on sieltä päin, niin se ehkä niinku se tuo sitä iloa tähän, niin mä laitan sen fiilaan. Hyppiä traktori! Ja traktorithan menee. Mä en oikein osaa sanoa. Tää kausi oli tosi ailahteleva Jypillä. Aluksi pelattiin tosi hyvin. Tammikuussa tuli tosi vaikea vaihe ja sitten helmi maaliskuussa rupesi niinku nousemaan ylöspäin takaisin, mutta mä en osaa tähän sanoa. Mä oon vähän nyt kahden vaiheella. En tykkää vai ei MP. Mulla ei oikein MP:tä. Ei oo MP:tä koko hommasta. Ja sit tulee Tampereen Ilves. Tällä kaudella tosi pitkästä aikaa olisi päässyt pudotuspeleihin ja vielä suoraan paikkaan, mutta ikävä kyllä. Tiedätte, mikä tuli, liiga keskeyty kyseisen taudin viruksen takia, mikä tänne iski, niin mä en nyt osaa sanoa, että mikä me tähän laitetaan. Mulla ei oikein tästä niinku, mulla on tylsää laittaa, että kaikki on ei MP, mutta kun ei tästä niinku vaan, ei niinku lähe. Mä laitan sen, että ei MP, ei tästä niinku ole semmoista tarkempaa. Siitä tulee peli kanssa. Mä laitan suoraan sen tonne vihaan. Aivan surkean. Siis ne pelipaidatkin on niin oksettavan väriset. Ja niin kuin koko se homma, miten se hoidetaan, varsinkin viime kaudella oli tosi niin kuin surkeasti. Siellä pelasi jotain A-junnuja koko jengi täynnä viimeiset pari ottelua. Ja siellä niin kuin suomeksi sanon kustiin fanien taskuun loppukaudesta oikein huolella. Ehkä sitten kun ne nyt jälkeenpäin ajattelin, ne oli viisaita, koska musta tuntuu, että peli kanssa ennusti tämän tilanteen, mikä tulee, koska ne muut silti, mulla on semmoinen vihasuhde, vähän niin kuin näihin Kärppiin ja Tepsiin muutenkin, niin mä laitan niet, en tykkää. Yhtään en tykkää. Ja sitten Porin ässät. Mä en osaa sanoa, siis mestaruuden jälkeen mikä niille tuli, ja sitten tietenkin 2006 oli 2006 oli HPK S-finaali oli, en muista hirveästi, mutta
Se oli HPK:n ensimmäinen mestaruus, niin se oli oikein huikeeta ja mahtavaa aikaa. Mutta mä laitan silti Porin ässät tohon, en tykkää. Niissä on joku semmoinen, mikä aina kun mä menen katson matsia, niin mun rupeaa jostain sitä kiehua päässä siellä. Koska Porin ässät, ei, en tykkää koko hommasta. Ja sitten tulee rakas HPK. Tätä on kannattanut 18 vuotta, 19 vuotta. Käynyt peleissä, nähnyt monia tappioita, voittoja, viime vuoden mestaruus. 6 mestaruuskin mä oon jollakin tasolla nähnyt sen, vaikka olinkin pieni poikainen silloin. Mutta tää niin kuin oranssi sydän sykkii, eli HPK menee I love it. Tappara. Tappara on tämmönen niin kuin perinteinen seura. Siellä on hakametsähallit ja sun muut legendaariset Ojaset ja Timo Jutilat ja muut. Siis tää herättää jopa vähän positiiviseen suuntaan. Välillä tietenkin tulee negatiivisia tunteitakin Tapparasta, mutta jotenkin se mulla vaan oikeasti taitaa mennä tonne I love it -osioon. Tämäkin homma. Tätä oli kiva tehdä. Tuossa oli mun järjestys. Nämä oli mun mielipiteitä. Mä en ole tietenkään mikään asiantuntija näissä jutuissa. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään ensi videossa.